tulevan Itä-Suomen läänin pääkaupunkiin Mikkeliin ja sen raviradalle seuraamaan maastojuoksun Suomen mestaruuskilpailuja. Tämähän on yleisurheilukauden keväinen perinteinen avaus, jossa saamme katsauksen siihen, missä Suomen juoksuurheilu tällä hetkellä liikkuu. Me aloitamme tämän suoran lähetyksemme naisten 6 kilometrin kilpailulla, jossa Suomen mestaruutta puolustaa Anne-Mari Sandell. Hän on voittanut 3 kertaa Suomen mestaruuden tällä matkalla peräkkäin ja on tietysti suurin ennakkosuosikki tänäänkin. Ilma on kolea, 10 astetta on lämpöä, melko viileä tuuli puhaltelee pitkinä ravirataa, mutta onneksi aurinko on juuri kuin tilauksesta tullut näköiselle ja hieman kuitenkin lämmittää näitä koleita ja varsin alkukeväisiä oloja. Asiantuntijana vieressäni istuu täällä selostamossa kestävyysjuoksun päävalmentaja Seppo Immonen. Tässä kun katselemme naisten lähtölistaa, niin tuskinpa sieltä Anne-Marille juurikaan uhkaajia tänään löytyy. No ei, kyllä Anne-Mari on niin ylivoimainen muihin nähden, että aina näissä naisten 6 kilometrillä on jännitettävää, vaan että kuinka paljon seuraava häviää Anne-Marille. Niin, siinä taidettiin vuosi sitten puhua 1,5 minuutista. Silloin toinen oli Tuija Toivonen ja kolmas Kirsi Rauta. He eivät, anteeksi, kuitenkaan tänään ole mukana. Poissa ovat myöskin Tytti Reho, joka vielä pääsisi juniori-ikäluokkiinkin. Ritva Lemettinen, Monika Rönholm eri syistä. Palaamme tähän kilpailun kestäessä. Mutta mukana sen sijaan on jälleen Päivi Tikkanen, kokenut juoksija, jolla on Suomen mestaruuksia kaikkiaan, taitaa olla 19 kappaletta maastoista ja radalta. Mutta tuskinpa Päivikään pystyy tälle juoksijalle, Anne-Mari Sandellille, meidän ehkä naisjuoksemme tällä hetkellä ainoalle kansainvälisen tason juoksijalle paljonkaan kampoihin pistämään. Ei, en tiedä Päivin tämän hetken kuntoa, mutta kyllähän, ja hän ei ole mikään varsinainen maastojuoksija, mutta kyllä tässä luulisi, että aika helppo veikata 2 ensimmäistä sijaa. Eli Anne-Mari ja Päivi. Muita suosikkeja, jos katsellaan täältä, numero 4, Erja Ervonen, 5, Mario Venäläinen, 7, Sari Salminen, 8, Anne Siltala, 10, Venla Saarelma, 11, Tiina Viitanen, 12, Sari Koskinen, paremmin tunnettu hiihtäjänä, ja 13, Pauliina Jolanki. Siinä tuollaiset kuumimmat nimet tämän päivän kilpailuun. Siinä juuri numero 4, Erja Ervonen, ja tässä sitten Anne-Mari Sandell, 20-vuotias suurlupaus. Edelleenkin, vaikka on jo urallaan saavuttanut yhtä sun toista, muun muassa maastojuoksu Euroopan mestaruuden ja junioreiden maailmanmestaruuden. Naisilla siis edessään 6 kilometriä. Mä oon mennyt siellä ihan kovana harjoituksena vetää. Aika kova yrittää, että miten nyt sit motivaatio on juosta, mutta aika kovana harjoituksena. Miten valmistautuminen tähän kilpailuun on sujunut? No ei sillä tavalla, tähän on valmistauduttu enemmän, että ihan kovaa nyt harjoiteltu tässä. Mä terveeksi tulin, niin tää pari viikkoa ihan kovaa harjoiteltu ja myöskin rataa harjoiteltu, et ei mitenkään tähän, mutta tää on nyt hyvä tämmönen kova harjoitus. Anne-Mari Sandell lähtee tähän kilpailuun ottaen sen kovana harjoituksena. Se tietysti kieli hänen ylivoimastaan. Kyllä, ja hän mainitsi, että on rataharjoittelu tehnyt jo, ja tämä on, järjestäjät on kyllä tehneet hyvän radan tänne, kun tämä on näin myöhään toukokuussa SM-maastot, niin tämä on aika kova pintainen ja nopea rata. Sopii hyvin tähän harjoituskauteen. Yksi lenkkihän on 2 kilometrin mittainen ja tosiaan aika tasaista mennään. Siellä on yksi nousu, eikö niin? Kyllä, että 900 metriä asti on aivan tasasta ja sitten korkeusura on 10 metriä, se 10 metriä on 900-1200 metriä. Sen jälkeen on loivaa laskettelua maaliin. Numero 8 kiihdyttää sieltä Anne Siltala. Hän on paremminkin tuollainen mailerityyppi, 800 ja 1500 metrin juoksija. Minun silmiini ei vielä ole osunut siellä Päivi Tikkasta. Näinköhän hänkin on tästä kilpailusta jäänyt pois. No, se selviää tässä aikanaan. Nyt näyttäisi kyllä siltä, että Tikkasen Päiviä ei radalla ole. Niin,
Tässä on erinäistä syistä muitakin huippujuoksijoitamme poissa samaan aikaan, kun Anne-Mari tuntuu tekevän jo heti selväksi, että hän haluaa tämänkin kilpailun voittaa ja voittaa sen selvästi. Niin, Tytti Reho, joka pääsisi siis vielä juniorikäluokkiinkin juoksemaan, on poissa siitä syystä, että... No, Tytillä leikattiin joulukuussa molemmat päkiät ja niistä poistettiin pienet luut ja hän oli jo tuolla Italiassa treenamassa huhtikuussa, mutta onnettomuksekseen niin siellä sitten meni nilkka ympäri ja hän on tällä hetkellä toipilaana eikä pysty juoksemaan. On täällä paikan päälläkin. Kirsi Raudan syy on aivan selkeä. Hän odottaa perheen lisäystä kesällä ja sen takia hän ei ole mukana. Mukana ei myöskään ole Ritva Lemettinen eikä Monika Rönholm. No, Lemettisen Ritvalla on ollut selkässä kanssa ongelmia, joka yli vuosi sitten hänellä ilmeni ja selkä ei ole tullut siihen kuntoon, että se mahdollistaisi nopein juoksu, kyllä harjoittelun. Ja Monika Rönholm, niin hän on Saksassa tällä hetkellä valmentajansa luona harjoittelemassa. Hänellä on paha allergia ja tämä on pahintaan leppäkautta tällä hetkellä Suomessa, että hän ei pysty tällä juoksemaan eikä harjoittelemaan. Ensimmäiset 100 metrit juostu ja Anne-Mari Sandell porhaltaa jo ylhäisessä yksinäisyydessään omalla persoonallisella juoksutavallaan muilta karkuun. Anne-Marihan oli mukana myöskin maastojuoksun maailmanmestaruuskilpailussa. Tänä vuonna sijoitus oli 15. Hän ei tainnut oikein tyytyväinen siihen olla. No, kyllähän oli kovasti pettynyt ja siinä on tietysti monennäköisiä syitä. Kyllähän hyvässä kunnossa oli. Hän oli vuoristossa harjoittelemassa Keniassa ja sieltä alas tullessaan teki hyvän kilpailun viidemelyn juoksun ja kaikki vaikutti olevan kunnossa, mutta ehkä se alastuloajoitus ei näiden MM-maastojen kannalta ollut paras mahdollinen. Tätä pääjoukkoa vetää Oulu Pyrinön Maija Kukkohovi, numero 48. Hän on ollut juniori-ikäluokissa mitaleilla. 22-vuotias ollut kerran toinen ja kerran kolmas. Ja hän on nyt selkeästi tässä juoksussa tällä hetkellä toisena. Numero 11, siinä on Tiina Viitanen, hän edustaa SK Idrottsföreningiä ja on yleensä keväisin ollut aika hyvä ja hänkin on ensimmäistä kautta naisten sarjassa. Kyllä, hänellä on maastoissa mitaleja aikaisemminkin ja juossut hyviä maantiekisoja ja nyt on tekemässä nyt taas pitkästä aikaa ehjää kautta ja odotan häneltä myöskin kesällä hyviä ratatuloksia. Anne-Mari Sandellhan on tyypillisesti ollut aina maastoissa ja maantiejuoksuissa hyvä. Sen sijaan tuon tason siirtäminen radalle ei toistaiseksi ole ehkä ihan aivan yhtä hyvin onnistunut. Niin, hänellä on vielä ratajuoksijana ollut pieniä teknisiä puutteita, mutta kyllä hän on nyt koko ajan pyrkinyt parantamaan. Että tämä maksimaalinen hapeuttokyky, peruskestävyys hänellä on erinomainen. Ja kyllä uskon, että hän ratajuoksijanakin vielä tulee pärjäämään. Ja luulenpa, että hänellä on pitkällä tavoitteella saattaa olla sittenkin se päämatka maratoni. 62 juoksijaa tavoittelee mitaleita ja hyviä sijoituksia naisten 6 kilometrin kilpailussa täällä Mikkelin Suomen mestaruus maastoissa. Mutta Anne-Mari Sandell siis tavoittelee jo 4. perättäistä Suomen mestaruuttaan ja on aloittanut erittäin kovaa. Maija Kukkohovi edelleen kakkosena. Ja poimitaan sieltä nyt näitä muita numeroita sitten. Numero 16, Anita Nyman, Forssan Salama, paremmin tunnettu hiihtäjänä. 32, Anne Jääskeläinen, Lapinlahden veto, maratonari. Numero 11, Tiina Viitanen, Espoon tyttöjä. 18, Maria Söderström, Helsingin IFK. Siinä tätä kärkikaartia tällä hetkellä. Numero 7 vilahtaa siellä myöskin. Hän on Sari Salminen. Forssan Salama, jolla on myöskin tältä keväältä hyviä juoksuja pohjalla. Mielenkiintoista on tässä myöskin nähdä, että miten meidän maileri 800 juoksijattaret Marjo Venäläinen ja kumppanit pärjää. Tämä on heille vähän pitkä matka, tämä 6 kilometriä. Naisilla on yksi matka, vaan että miesmailereiden on helpompi lähteä 4:sta juoksemaan kuin naisten 6:sta. No, viime kaudella Keuruun SM-maastossa Maria Venäläinen oli 5. Ja sitä sijaa hän lähtee nyt parantamaan siitä edeltä. Ovat poissa tosiaan Kirsi Rauta ja Tuija Toivonen, jotka olivat mitaleilla. Sen sijaan viime kerralla 4. sijoittunut Terja Ervonen on tälläkin kertaa mukana.
Anne-Mari Sandelin askel näyttää keveältä. Hänhän edustaa Kalanin kisaa. Ja hänen valmennuksestaan vastaavat oma isä ja Lasse Mikkelson. Sieltä Anne-Mari on saapumassa ensimmäisen kierroksen jälkeen tänne maali- ja lähtöalueelle. Hyvin hän on juoksurytminsä säilyttänyt, juoksee omalla persoonallisella juoksutyylillään. Ja kohta on 2,6 km täynnä, eli kolmasosa matkaa mennyt. Askel näyttää keveältä. Kyllä, tämä on rentoa juoksua. Hän pyrkii varmaan oman rennon juoksun tässä juoksemaan, koska ei ole mitään uhkaa. Ja vauhtikin on aika mukava, että kilometrivauhti on 30. 6.23 oli tämä kierrosaika, niin se on hyvä vauhti ja osoittaa myöskin radan nopeutta. Harjoituslenkiksi aika mukavaa vauhtia Anne-Mari Sandel siinä pitää. Ja tässä tulee tämä kilpailun kakkonen, Maija Kukkohovi. Juoksee siis numerolla 48 ja on todellakin aiemmin junioripuolella poiminut hyviä menestyksiä SM-maastoista. Ei liene yllätys, että Kukkohovi keikkuu tässä toisena. Sitten numero 11 kolmantena Tiina Viitanen saapuu kääntöpaikalle. Hänen perässään numero 18 Maria Söderström. Siinä oli myöskin numero 9 Mia Tuovila, 8 Anne Siltala. Siinä oli myöskin meidän 800 metrin juoksijat Venla Saarelma ja Marjo Venäläinen mukana tässä ryhmässä. Tässä tulee numero 17, Sirpa Vänttinen. Hän edustaa Heinäveden Hyrskettä. Numero 30 meni myöskin siinä, Elisa Louhelainen, Lahden Ahkera. Numero 20, hän on Heli Vauhkonen, Hämeenlinnan Tarmosta. Numero 9 oli tässä vasta näin, hän oli Mia Tuovila, joka on paremmin tunnettu hiihtäjänä hänkin. Numero 37 kääntää Seija Tirkkonen, Leppäviran Piri, 56, Maarit Noro, Turun Urheiluliitto. Ja näin valtaosa juoksijoista on taivaltanut kolmanneksen tätä 6 kilometrin taivalta. Anne-Mari Sandel ensimmäisen maastonmestaruutensa aikuisen sarjassa hän otti Pudasjärvellä vuonna 1994. Mestaruus tuli seuraavana vuonna Vantaalla ja viime vuonna Keuruulla. Ja nyt näyttää siltä, että sarja jatkuu täällä Mikkelissä. Sandelin kautta ennen maastomestaruuteen juoksi vuonna 1993 Päivi Tikkanen, 1992 ja 1991 oli Karita Sunellin mestaruusvuoro ja vielä 90 mestari Kalajoilla oli myöskin Päivi Tikkanen. Eli kyllähän tässä hyvin harvat tyypit ovat naisten puolella hallinneet mestaruustaistoja. Lähinnä Tuija Toivonen, Päivi Tikkanen, Karita Sunell ja Anne-Mari Sandel, vaikka lähdettäisiin sieltä 80-luvun alkupuolelta. Hyvin on rytminsä säilyttänyt toisena myöskin Maija Kukkohovi, Oulun Pyrinön juoksija. Pystynyt pitämään pääjoukon takanaan, pääjoukon jota nyt vetää edelleenkin Tiina Viitanen. Hänen perässään Maria Söderström, Helsingfors IFK. Mutta tässä kilpailua johtava Anne-Mari Sandel. Kyllähän tämä kuva aika tarkasti taitaa tällä hetkellä kuvata meidän naiskestävyysjuoksumme tilaa. Joo, tietysti ilahduttavat Anne-Mari on hyvää kansainvälistä tasoa, mutta se on toisaalta sitten, niin muilla on pitkä matka kurottavana, että siinä on kaksi puolta. Tällä hetkellä meillä on naissarjassa, niin 17-vuotisten sarja on se tällä hetkellä on lupaavin, että siellä on paljon lahjakkaita juoksijoita. Sen sijaan 19-22-vuotisten sarjassa on täällä tosi köyhempää, niin kuin täällä naisten puolellakin.
ero on tullut jo todella paljon seuraavana juoksevaan Maija Kukkohoviin. Sieltä Maija Kukkohovi tulee nyt esille. Ja onhan se tietysti mukava, että hieman nuoremmat juoksijat alkavat menestyä myöskin näissä maastojuoksun SM-kilpailuissa. Mutta taas toisaalta, jos täällä olisivat mukana Rauta, Toivonen, Lemettinen, Rönholm, niin aivan varmaa olisi, että Maija Kukkohovi ei tällä hetkellä toisena olisi. Samoin kuin Päivi Tikkanen. Saattaisi olla niin, että nämä kokeneet juoksijat kuitenkin vielä pystyisivät tuossa Anne-Mari Sandelin takana taistelemaan muista. Kyllä, ei ihan Anne-Mari tuntumassa, mutta kuitenkin sijoittuisivat tähän puoleen väliin. Tiina Viitanen, Arja Söderström. Sitten siellä numerot 7 ja 8, Sari Salminen ja Anne Siltala. Hyvä Sari, rypistä siitä vaan! Hyvä! Hyvin menee! Hyvin menee! Ja näyttää siltä, että siinä Tiina Viitanen ja Maria Söderström ovat hiukan nyt tekemässä eroa muuhun pääjoukkoon, jonka johtoon on nyt kiilannut Anne Siltala. Kukkohovi ohitti tämän pisteen ja sieltä tulee sitten seuraava kaksikko, Viitanen Söderström, jotka ovat muutaman metrin repäisseet eroa seuraavia. Näyttää siltä, että Viitanen jättää nyt myöskin Söderströmin. Kyllä Tiina taitaa tässä vaiheessa ratkaista peli jo ennen kuin viimeinen kierros alkaa. Samaan aikaan juoksua johtava Anne-Mari Sandell on jo täällä kääntöpaikalla kääntymässä. Viimeiselle kierrokselle 4 kilometriä takana, 2 edessä, ja sen jälkeen hän pääsee pokkaamaan 4. kerran perättäin maastojuoksun Suomen mestaruusmitalin itselleen. Kyllä todella kauas muut ovat jääneet. Ketään toista juoksia ei vielä stadion alueella ole. Nyt sieltä tulee seuraava. Maija Kukkohovi, mutta eroa on todella paljon jo Anne-Mari Sandelin hyväksi. Tässä täytyy muistaa vielä, että on aika helppo reitti, että tässä erot ei niinkään korostu kuin jossa raskaammalla reitillä, että raskaammalla reitillä erot olisi vielä suurempi. Ja ilmeisesti Urheiluliitolla on vähän hieman tekemistä tämän reitin helppouden kanssa, eli toivottiin tällaista helppoa Kyllä, reittiä. Kyllä oltiin järjestäjien yhteydessä talvella ja pyydettiin, että tulee paremmin ratajuoksu palvella rataa, koska tämä on tosiaankin toukokuussa aika myöhään. Ja nythän me ollaan, kilpailuvaliokunta on tehnyt ja Sulli valtuusto päätöksen, että maastot siirretään ensi vuodesta lähtien syksyllä S-maasto. Eli niiden paikka on syys-lokakuun vaihteessa. Niin kuin joskus ennen muinoin on ollut. Joskus on kokeiltu sitä, mutta kun on haluttu lähteä kestävyysjuoksun kehittämään, niin halutaan myöskin, että kilpailujärjestelmä palvelisi sitä valmennusta. Ja ihan puhtaasti valmennuksista syistä halutaan, että maastot osuksi. Siinä oli minuutti 10 sekuntia nyt tällä hetkellä ykkösen ja kakkosen eroa, eli Sandellin ja Kukkohovin välinen ero. Maastojuoksun merkitystähän on haluttu selkeästi kyllä korostaa, eikö niin? Haluttu luoda tuollainen maastojuoksukausi. On tullut lisää näitä arvokilpailuja, on tullut Euroopan mestaruuskilpailut ja suunnitteilla ovat myöskin Pohjoismaiden mestaruuskilpailut. Kyllä, nyt tämän vuoden syksyllä juostaan jo Pohjoismaiden mestaruuskilpailut. Ja niitä on ajateltu tosiaankin, että Suomen mestaruuskilpailut lokakuun alussa, sitten Pohjoismaiden mestaruuskilpailut marraskuun alussa. Ja sitten Euroopan mestaruuskilpailut on joko joulukuun alussa tai joulukuun puolessa välissä. Ja pyritään puhtaasti siihen, että syksy olisi maastojuoksukautta ja sitten kevät huhtikuu olisi maantiejuoksukautta. Millä tavalla tuo syksy?